kaikkea sitä näkee. Ihan loistavaa. Jaas. No kuulkaa. Kiva sunnuntai-ilta Bayerissa. Ollaan tehty törkeästi töitä. Viimeiset 3-4 päivää. Puskettu oikein huolella tiimin kanssa ja tehty kovia tuloksia. Tässä kuussa näyttää siltä, että tullaan tekemään kovimmat myynnit koskaan meidän verkkokaupassa. Ja se on oikein kiva juttu. Mutta kun tekee paljon töitä, niin täytyy tulla nollaamaan pää elimistö, koska ainakin mulla elimistö käy niin kuin ylikierroksilla, kun tekee paljon töitä. Mä oon niin semmonen hyperaktiivinen olo ja semmonen olo, että kaipaa jotain nollausta. Ja nyt siinä nollauksella tarkoitan nimenomaan fyysistä rasitusta, ei jokaamista. Ja tästä puheen ollen pitikin tänään puhua tässä mun huikeassa vlogissa siitä, että missä kannattaa lopettaa dokaaminen kokonaan. Siinä on pari hyvää syytä. Mutta mennään nyt ensin eteenpäin vähän. Ollaan vielä alkutaipaleella. By the way, jos joku ihmettelee, että miksi mä kävelen, kun mä oon mukamassa juoksulenkillä, niin se johtuu vaan siitä, että tässä mennään koko ajan vuorta ylöspäin. Just tässä kohtaa on vähän tämmönen tasaisempi. Mutta tosta se taas alkaa. Painetaan siis ylöspäin. Meillä on tänään päälle 1000 metriä nousua tonne Fellhornin harjenteelle. Ja sieltä sitten lasketaan alas. Katsotaan vähän vaihtoehtoisia reittejä aikaisempiin. Ei tarvi ihan tässä mennä sama reitti tuolta takas. Mutta homma on se, että ylämäet mennään reipasta kävelyyn jollain 150 sykkeellä. Ja sitä alamäet juostaa hemmetin kovaa alas. Koska jos mä juoksin nyt koko ajan, sykkeet nousisi liian korkealle ja kävisi niin, että mä hyytyisin ennen puolta väliä. Olisi ihan liian raskasta. Ja sit se polttaisi maitohapoille ihan täysin ja homma pysähtyisi kuin seinä. Mut hei, jatketaan kohta siitä päivän asiasta. Itävaltalaista kesää. Kivat on täällä ollut. Alrighty, hei tossa 4,5 vuotta sitten mä lopetin dokaamisen totaalisesti. Ja se loppui kuin seinä. Ja se ei tapahtunut tosta noin vaan mun dokaaminen alkoi menee sille tasolle, että vaimo sanoi, että se on aika lopettaa tai hän lähtee nyt. Joten kahdesta vaihtoehdosta valitsin tämän mukavamman, eli koetaan pysyä yhdessä. Ja se mun dokaaminen alkoi olla sellaista, että mä aloin ottaa vähän joka päivä pieni määrä. Mä en oikeastaan juonut silleen paljon, enkä mitään kaatukenneä, mutta sellaisia niin kuin 2-3 drinkkiä illassa, viskiä mukamas siistiä tai jotain. Mut ongelma oli siinä, että se aiheutti paljon negatiivista. Se aiheutti sitä, että mun työteho kärsi. Mä sanon niin paljon aikaiseksi. Parisuhde alkoi menee huonompaan suuntaan, koska mä olin usein kiukkunen ja kärtynyt tyhjänpäiväistä asioista. Ja silloin tällöin, kun mä otin, sen verran tuli aamulla huono olo. Siinä meni jo se päivä sitten hukkaan. Ja kaikenlaista muuta sitten se, että urheilu oli huomattavasti vähempää ja fyysinen kunto huonompi. Joten tultiin siihen tulokseen, että aika tehdä iso muutos. Ja nyt se syy, minkä takia oikeastaan tän otan esille tänään, oli se, että ihan tuossa äsken London Realin videossa Brian Rose puhui samaa, että hän lopetti, oliko se nyt 1,5 vuotta sitten vai mitä hän siinä sanoi. Ja kävi vähän sitä läpi, minkä vuoksi ja mitä siitä on ollut hyötyä ja sitä ala. Ja se oli niin kuin varmaan 90% samaa tarinaa, mitä mulla. Ja sen takia musta oli sitä siitä kiva kuunnella. Jos ei ole tuttu nimi, niin tsekkaa Facebookista London Real ja Brian Rose. Se on käytännössä valmennusyhtiö, missä Brian ja kumppanit opettaa
monenlaisia juttuja, pääasiassa tämmöistä life coaching juttua. Joka tapauksessa niin kuin, ihan loistava video Brianilta tänään ja tota, niin kuin se message siinä nyt yksinkertaisesti on, että kun sä lopetat dokaamisen, niin siitä ei ole mitään muuta kuin hyötyä. Siitä ei ole mitään haittaa, siitä et jää mistään paitsi, mutta siitä on paljon hyötyä monella eri osa-alueella. Ja tota, tietysti kaikille meille dokaaminen ei ole ongelma missään nimessä, mulle se oli. Ja sitten on paljon niitä, jotka ei sitten koe millään tavalla ongelmaksi. Eikä jokaisen tarvista lopettaa, mutta mä itse koen, että siitä ei ole tosiaan mitään haittaa, vaan pelkästään hyötyä. Ja sen takia mä sitä mielellään tälleen kevyesti promoankin. Koska mun kokemus siitä on ollut oikein hyvä. Mut hei, tsiika! Itävaltaa. Kyllä on siistiä. Tän kukkulan toisella puolella Saksa. Ollaan rajalla. Lopet puolivälissä. Aika lämmin ilma. Sitten tekee tästä vähän raskaampaa tänään. Mut muuten tuntuu, että hyvin jaksaa kyllä. Ei oo silleen muuta hankaluuksia, mutta kun lämpö nostaa vähän pulssia. Joo, sellaista heitosta dokaamisesta vaan, että mä oon sen nyt 4,5 vuoden aikana huomannut, et kun mä lopetin juomisen, niin muun muassa sellainen negatiivinen, pessimistinen ajattelu on vähentynyt merkittävästi. Mä olin ennen kovasti pessimistinen monesta asiasta ja negatiivinen. Ja jopa monesti kateellinenkin ja sellaista, niin se kaikki on aika minimaalista nykyään. Pessimistisyys on aika vähäistä verrattuna siihen, mitä se oli ennen. Ja myöskin sellainen niin kuin itsestä niin kuin negatiivinen ajattelu ja sellainen, että kun mä ennen en oikein pitänyt itseni oikein minään. Mut kun lopetin dokaamisen, niin se oma niin kuin, tai se itsearvostus alkoi nousee. Vuosien aikana se on noussut voimakkaasti ja mä oon alkanut oppia sen, että ne mitä mä ajattelin itsestä negatiivisesti, niin on paljonkin päinvastoin. Mä oon oppinut paljon siitä, että mitä kaikkea, missä kaikessa mä oon hyvä, mitä kaikkea mä osaan. Ja oppinut arvostaa niitä. Ja toki myöskin huomaa sen, että missä on vielä kehittymisen varaa. Mut siitä on ollut paljon hyötyä ja iloa. Se on myöskin tuonut paljon itsevarmuutta työhommiin. Ja myöskin se, että ajoittain elämässä tulee vaikeuksia ja haasteita. Ennen haasteet tuntui monesti ylitse pääsemättömiltä ja kauheilta painajaisilta. Nykyään ne tuntuu lähinnä haasteilta, joista kaikista tietää, että niistä pääsee yli, kun vaan tekee töitä sen eteen. Et se semmonen niin pelko vaikeuksien kohdalla on vähentynyt kanssa paljon. Ja näiden ansiosta elämä on huomattavasti mukavampaa, onnellisempaa kuin verrattuna siihen aikaan, milloin mä dokasin. Nämä on sellaisia hyötyjä, minkä takia mä kannusta ihmisiä kokeilemaan sitä, että jättää kokonaan aineet pois. Myöskin mun urheilumäärät on kasvanut merkittävästi. Mun kunto oli, fyysinen kunto oli 5 vuotta sitten ihan ok, mutta huomattavasti heikompi kuin tänä päivänä. En mä olisi pystynyt tällaisia juttuja tekemään, mitä tänä päivänä juoksen tollaisia kisoja. Enkin pystyisi niin systemaattisesti ja niin paljon treenaamaan, mitä tänä päivänä. Ja vaikka mä laitan paljon aikaa treenaamiseen, niin silti mä teen enemmän töitä ja mulla on enemmän tehokkaita työtunteja kuin mitä silloin 5 vuotta sitten. Koska mun meni paljon aikaa dokaamiseen ja niihin päiviin, milloin sit meni niin kuin päätä selvitellessä.
Joo, jatketaan matkaa. On tossa vielä painamista. No mitäs kaverit tietää? Saako tulla silittää? Saako silittää vähän? Joo. No minä vähän silitän. Joo. Mitä kuuluu? Mitäs kuuluu? No niin. Ehkä mulla vähän tilaa. Ehkä vähän tilaa, kun pääsen menemään. No niin. Kauhea kärry täällä. Kärpäsi pörrää miljoonia. Oho. Pieni pätkä tasasta ja sen jälkeen viimeinen nousu tuonne harjanteelle. Mennään ainakin tuohon puittelua. Mä luulen, että siihen päästään. Mä en ole ihan varma, että mikä astreidi tuonne menee tuonne korkeammalle kohtaan, mutta mennään tsekkailemaan. Katsotaan, jos se pääsee. Hyvä on keli juosta. Ihan loista. Voi ristus, että oli miljardi kärpästä. Hyi hevet. Ei, pois tieltä. Ei, täällä tullaan. Kympi menee kovempaa. Mitä kuuluu? Teepäs tilaa mulle. Älä ala hankalaksi. Äläkä vaan potkase. No niin. Ei näistä kyllä ikinä tiedä, vaikka aika lauhkeita nää kyllä on. Mut ei koskaan tiedä. Vau. Wow. Kyllä on komen näköisiä harjanteita. Voi ettei näitä kärpästä näistä. Kyllä. No niin. Vähän lisää mukavia pikkuelukoita. Joo. Mitäs kuuluu? Mää. Sulla on hienot hiukset, hei. Komea fleda, niin kuin sanotaan. Joo. Mitäs tuonne on parista metriä korkeusora nousua Estalan perillä? Ei pahasti enää. Oho. On se homma. Vähän hullua hommaa tää, mutta fyysinen kunto pysyy hyvänä ja hyvä fiiliskin tulee ja kaikkea sellaista. Alright. Ollaan noin 2000 metrin korkeudessa. Tuolla puolella meillä on Itävaltaa. Ritsneltä. Nyt en muista miten se lausutaan. Joku Ritsi jotain mitä ei kyllä. Ja sitten tuolla puolella meillä on Saksa. Mä ajattelin, että mä menisin tonne vielä. Mutta voi olla, että me ollaan laskeutumaan tuolta alaspäin, niin kello on sen verran paljon, että mä en oikein tiedä, että jaksaisi lähteä sitten niinku alaspäin ja sitten uudestaan ylöspäin. Mun pitäisi olla ajoissa tänään vielä tuolla kämpillä. Laittamassa toi meidän perheen nuori pieni urheilija nukkumaan. Siellä on tollanen 13-vuotias taitoluistelija, joka täällä mun kanssa treenaa kaikki päivät. Tai siis hän treenaa valmentajansa kanssa. Ja minä täällä itseksi. Mutta katsotaan näitä maisemia. Komea on toi harjanne tossa. Olisi aika siistiä laskea suksilla. Kiva näköistä on muutenkin. Tuolla näkyy Sundhofenin kylää ja siellä takana Kemptenin kaupunkia. Noin 30 kilsan päässä täältä on kyseinen kaupunki. Ja varmaan huomenna lähdetään itse sinne. Se on hyvä sporttikauppa. Ostelee vähän juoksukamaa ja kaikkea sellaista. Ai et.
Voi hieno. Täytyy oikein istua tuohon penkille. Ottaa vähän retkiä vasta. Harvoin tulee näin rennessä istuttu ja katseltu maisemia, kun aina niin mukamas kova kiire ja teho päällä. Että täytyy kerrankin oikein niin istua alas. Kun on tällainen penkkikin täällä. Mitäs meillä onkaan retkiävänä? Meillä on tota... Fresh Freunde. Lasten ruokia. Niin kuin mä ainakin sanon, nämä on oikein hyviä niin kuin eväitä mulle tänne reissun päälle. Koska nämä on pelkkää hedelmää. Näissä ei ole mitään ylimääräistä. Nämä on niin kuin luomukamaa. Kai näissä taisi tietysti säilöntäaineita, mutta... Mutta sillä tavalla niin kuin ei ole periaatteessa mitään ylimääräistä, että nämä on oikein jees. Erittäin hyvää. Tsekkaillaan vähän maisemia. Oho. Kun sä oot kerran jonkun tavoitteen asettanut, niin siitä on yleensä vähän vaikea luopua. Oli siis pakko nousta tänne viimeisen toppiin katsoa, miltä tää näyttää. Kiva näyttää. Ollaan jossain 2200 metriä korkeudessa. Vedän tuolla tulpalle saakka katsotaan mikä on näkymä. Hyvältähän tää näyttää. Näin ihan toppi. Alkaa toi korkeus. Pikkusen vaikuttaa, kun huomaat hengästyvää helpommin. Voi veljet, kun hieno. Siellä menee siisti harvin reitti. Harvin vaan, että tänään ei oo aikaa lähteä tonne seikkaan. Siinä on kans kivan näköistä. Vielä on Oberstdorfin kylä. Tuosta on takas tonne. Tuosta harjennä. Alrighty. Komeen näköistä. Hienosti nousee vesihöyry noista sulavista lumikasoista. Tekee semmosen mystisen meininkin tän. Alright, sitten olisi aika lähteä takaisin. Maisemat katsottu ja kuvat otettu, ettei muuta kuin takas kämpille päin. Nyt se lähtee. Pitää mennä aika varovasti, ettei kompuroi lähestä valumaan tonne. Aika paskamainen kenkkä, jos tonne lähtee valumaan. Alrighty.
aurinko alkaa laskee jotain vähän vajaa 9 illalla. Hienosti se paistaa tonne toisen puolen vuoria punaisesti tuonne. Jaha, täällä taas nää meidän ystävät. No niin. Tehkääs tila. Ei. Hop. Tehkääpä tila. No niin. Tehkääpä tilaa. Joo. No ei jättä teidän kanssa. Ei. Mitäs päästä ohi? Hyvä. Kyllä lailla. Lähme. Liiriruuhka. Ja lisää. Tää on kaikki jonossa valmiina. Jos mä menen ihan vaan vasemmalta ohi. No niin. Hei. Hopla. Voi herra jästäs näitten kanssa. Hei. Ei oo tosi. Mä en viittis liian lähelle mennä tuohon potkas. Hei! No niin. Pitäisikö mitä sitten livahtaa? No niin! On tää touhua. Hei! Kilpajuoksuks meni. Mä livahdan tästä välistä. Kumpi menee koepaan? Ehkä ne vielä siellä loppuun. Oi että teidän kanssa. Hei, teppä tila. Hei. No niin. Anna mä vähän selitän niin. Joo. Mitä se kuuluu sulle? Mitä sulle kuuluu? Niin, jo kukaan silitä täällä eikä. Niin. Mun sulla on pehmeä jo. Joo. Otetaanko kello vai? No ei. Sä oot numero 17005. No niin, saako mennä? Tehkääs tila. Ei herra jest. Ei. Hop. Ei. No niin, ala minä sinuakin siinä, joo. No eipä sitten. No niin, lopultakin. Vasemman ja plantarifaskit tykkää kyllä hyvää. Ai Jeesus. Oho, ei olisi paljon enää. Aika hiljasta on. Kello on varmaan 9:30 illalla. Siistii. Joo, eiköhän se ollut siinä. Olipa hyvä keikka. Erittäin väreeni. Huomenna sitten vähän pidetään paussia. Otetaan iisisti. Never stop running. Nähdään taas.